Moi. Nyt on kulunut aikaa sen verran edellisistä videoista, että on kerinyt vähän karvatkin jo kasvamaan. Siis tarkoitushan olisi päästä taas viikonloppuna testailemaan partaveitsin terävyyttä. Tänään katsotaan sellaista kiveä, mistä mä en ikinä kuvitellut kuvaavani videota. Mullahan on ollut aina semmoinen inhokki-alue, eli me puhutaan nytten hiomakivistä, jossa pompataan tonnikarkeudesta 6000. Mä tiedän, se on suosittu. Monenkin käyttäjän keskuudessa johtuen erästä suositusta kivestä. Mä oon testannut aikaisemmin 2 tonni/6000 kiveä. Toinen niistä oli kiinalainen 1 tonni/6000, minkä mä sain testiin aikanaan jo useita vuosia sitten. Se oli niin kammottava, että se päätyi loppujen lopuksi roskiin. No se toinen oli sitten tämä Suomessa paljon myyty 1 tonni/6000 kivi. Jossa nyt valitettavasti nyt se 6000 puoli on niin onnettoman hidas, että mun pinna on sen verran lyhyt, että mä en jaksa hinkata niin pitkään, että mä pääsen niistä tonnin naarmuista eroon. Mä kerkesin jo jossain vaiheessa sanoa, että mun kaupasta ei tule ikinä löytymään 1 tonni/6000 kiveä, mutta täytyy myöntää, olin väärässä. Kiitos, sain itse asiassa vinkin 2:ltakin asiakkaalta, että löytyy tämmöinen kivi. Eli meillä on tässä Imanishin 1 tonni/6000 kivi, jota sanotaan kombo 1 tonni/6000. Siinä on itse asiassa ruskeampi puoli on tonnipuoli, sitä on hiukan enemmän, niin kuin monesti näissä 1 tonni/6000 kivissä on. Ja sitä 6000 on pikkusen ohkaisempi puoli. Paketti itse asiassa tulee tämmöisen vähän hepposen liukuhestematon kanssa, mutta itse asiassa hoitaa kyllä ihan hommansa, ettei se sen enempää vaadi. Tämä kyseinen matto jättää tuonne tämmöisen rasterointikuvion tuonne pohjaan, mutta sehän nyt lähtee siitä saman tien, kun lähtee käyttämään. Netin syövereissä luonnollisesti tutustuin tähän kiveen, niin heti huomasi, että no niin, nyt on semmoinen kivi, mistä on kyllä niin 2 eri ääripäätä. Toiset käyttää sitä osittain jopa splash and go-na, ja toiset puhuvat, että se on jopa täys uppokasteltava kivi. Luonnollisesti ajattelin, että tämä menee sinne semmoiseen semisoukkerosastoon. Mutta tässä on yksi semmoinen haaste, joka löytyy itse asiassa nyt sitten monesta muustakin 1 tonni/6000, että se tonni puoli kaipaa enemmän vettä ja sitä 6 tonniseen ei saisi laittaa joko ollenkaan lisää vettä, muuta kuin se splash and go-osuus, mutta ei missään tapauksessa liottaa. Oli semmoinen suositus, että uppokastele sitä tonnia 5 minuuttia lisää tarvittaessa, ja se 5 minuuttia taatusti riittää sille 6 tonniselle. Mutta mä väitän, että kumminkin semmoinen pieni uppokastelu tälle on paikalla, jotta sen pinnan saa ihan oikeasti auki. Tässä on nimittäin, sanoisinko se tuntuma on mielenkiintoinen, että ei puhuta enää kermamaista fiilingistä, vaan tästä puhuttiin nyt jo vähän niin kuin tukevammasta voimaisesta tuntumasta. Se oli mun mielestä ehkä se hienoin kuvaus tähän aiheeseen. En ollut törmännyt aikaisemmin tämmöiseen kuvaukseen. Eli katsotaan nyt ensinnäkin, että miten tämä imasee tätä vettä. Eli kun mä tähän nyt laitan päälle ilman mitään pinnanaukaisua, niin ei se sinne aivan heti holahda sisään. Että jos se olisi ihan täys soukkeri, niin pienellä hierrosulla tässä sen veden pitäisi mennä sinne sisään. Katsotaan, kun me vähän avataan. No niin, nyt me nähdään, että sinne upposi sitä vettä. No yllättävän helposti sen pinnan tähän saa, ettei tässä nyt kovin paljon tarvi. Mä en ole nimittäin tälleen tätä itse edes käyttänyt. Mä oon käyttänyt 3 kertaa tätä ennen tätä kuvausta ja molemmilla kerroilla mulla, tai kaikilla niillä kerroilla mulla on ollut se kivi tuolla vesialtaassa. Joo, nyt sen huomaa, että se uppoo tonne. Mä laitan tonne altaaseen. Mä laitoin sen nyt tonne altaaseen, mutta mä nostin vedenpintaa vaan sen tummemman ruskean osuuden verran. Antaa sen nyt olla siellä 1-2-3, katsotaan nyt miten tässä menee. Ja niin siellä mä varmistan ainakin sen mukavan terottamisefektin. Missään tapauksessahan kiveä ei kannata koskaan käyttää liian kuivana. Mikään ei ole niin ärsyttävää kuin kuiva hiomakivi. Eli sä huomaat sen veitsensä aivan välittömästi, jos se pinta alkaa kuivua. Se on semmoinen hassu efekti, minkä oppii saman tien. Monesti multa kysytään, että paljon sitä pitää uittaa tai mistä sä huomaat, että koska sitä vettä lisätään.
niin tähän on kyllä sanonut, että sen oppii kyllä aivan välittömästi. No niin, lähdetään katsoa, mitä tälle kuuluu. Tästä löytyy ihan selkeästi tehoa, että ei todellakaan ole hidas tonni. Sen oikeastaan huomaa, kun on riittävästi tätä samaa peistä terottanut, niin huomaa sen, että kuinka paljon sitä pitää alkaa metallia lähteä, jos mä luokittelen sen niin kuin nopeaksi. No niin, sieltä tuli jo semmoinen äänikin, että mä oon kyllä huomannut tuossa mun aikaisemmissa testeissä, että niin yllättävän nopeasti tää lähtee. Mä kumminkin itse toivoisin, että tämä pinta aukeisi vähän paremmin. Nyt tehdään seuraava vaihe tähän, eli tämä oli nyt sen 2 minuuttia tulla vedessä. Mä oon aikaisemmilla kerroilla kyllä mielestäni pitänyt sitä pikkusen edemmän, eli 5 minuuttia. Mä laitan sen nyt uudestaan tuonne altaaseen vielä. Kokeillaanpas, miten tämä muuttuu. No niin, nyt se on ollut kivi tuolla muutaman minuutin pidempään. Meillä alkaa olemaan tuo ehkä tämmöinen parempi kerros tuossa nyt slarria, mutta kyllä mä tästä tuntumasta sinällään pidän. Eilen käytin noita Chaptonin uusia Rockstar-kiviä ja niihin verrattuna toki tämä tuntuma on aivan erilainen, koska nehän on reippaasti kovempia, mutta ei tänne suoranaisesti missään tapauksessa häviä niin kuin nopeudessa. Tämä nyt on Avokami 2, tämä mun metalli tässä, ja tämä on tietysti äärimmäisen helppo terottaa, vaikka tässä kovuudet onkin reippaasti yli 60. Eli en voi kyllä tehoa lähteä nyt haukkumaan tässä ollenkaan. Eli semmoinen tuntuma, ja nyt kun puhuttiin sitä voimaista fiilingistä, niin kyllä tämä kieltämättä niin kuin aika paksuksi menee tämä slarri tässä pinnassa. Kyllähän tuota pintaa tuossa irtoa, mutta ei tätä missään tapauksessa pehmeäksi kiveksi voi sanoa, että tämä on semmoinen, jos mä nyt sen luokittelen tähän semisoukkeriosastoon, eli puoliuppokosteltaviin, eli se 5 minuuttia siihen alkuun sitä vettä, niin varmasti hyvin tulee toimeen. Mutta käännytään tuonne toiselle puolelle, katsotaan miten tuo 6-tonninen toimii. Nythän mä tuossa äsken uppokastelin sitä vain silleen, että vettä oli tuohon puoleen väliin saakka. Eli se ei ole ollut veden alla tämä toinen puoli. Okei, eli mä tuossa tosiaan en altaassa uppokastellut tätä 6-tonnispuolta ollenkaan. Eli nyt kokeillaan tätä, kuinka tämä splässäkouna toimii. Kävin tuossa hiomakiveä pesasemassa ja vähän tasoituskiveä kanssa. Ettei nyt ihan mene tonnin mutut siirry tälle puolelle. Yllättävän hyvin. Mitättömällä vesimäärällä täältä nousee esiin tämä. Pikkusen heti alkuun tuli, että no niin, että onko tässä vähän niin kuin semmoinen Shinagura-fiilinki, että meni vähän niin kuin sinne luonnonkiviosaston puolelle. Vähän samaa itse asiassa on kuin Shinagurassa. Shinagura vaatii sille tarkan pinnan avaamisen ja se tuntuma on hyvin pitkälle samanlainen. Tämä onpas muuten yllättävän nopea 6-tonninenkin. Ja itse asiassa sen takia mun mielestä ne asiakkaiden kommentit olikin hyvinkin positiivisia. Eli että tällä saadaan niin kuin helpommin ne tonnin naarmut piiloon. Eli ne testit, mitä mä tällä on nyt tehnyt, niin tämmöiselle lyhytpinnaselle kaverille, kuten meikäläinen, niin kyllä mä sanoisin, että mä pystyn tästä hyppäämään ihan helposti tuosta tonnista tänne 6 tonniin. Tosi kivan tuntuneen. Siis tämähän on älyttömän miellyttävä käyttää. Siis ehdottomasti. Ja vaikka tässä tätä pintaa lähtee liikkeelle, niin en mä nyt tätä vielä sanoisi, että tämä mikä sotkunen kivi on. Mutta ei tätä nyt missään niin kuin pöytäliinan päällä kannata ruveta tekemään. Tuon pienen tiiliskivi käsittelyn jälkeen ja aika lyhyellä terotuksella, niin tämä on varmaan terävämpi kuin monen ihmisen normi keittiöveitsi. Imanishi Combo tonni kautta 6000. Tämmöisellä lyhyellä esittelyllä sanoisin kumminkin, että hintasekseen ihan varteenotettava vaihtoehto.
Kannattaa ottaa tasauskivi siihen mukaan, sillä pinnan aukaisu on äärimmäisen tärkeää tämän kiven kanssa. Toki, jos et sä pintaa aukaise, sit sulla menee vaan hetkisen veitsen kanssa siinä, että sä saat sen vastaavan slarrin siinä liikkeelle. Eli mä vaan olen itse pyrkinyt niin kuin muistuttamaan, että siinä samalla kun sä sen tasauskiven tarvitset joka tapauksessa jatkon päälle, niin sillä samalla tasauskivellä sä sen pinnan saat aukastua. Tästäkin on mielenkiintoisia ollut kommentteja. Toiset on ymmärtänyt, että tasauskivellä ei voi pintaa avata. No, totta kai voi. Ei siihen ole mitään estettä. Nyt tässä 50 hintaluokassa, niin mä sanon, että tämä pärjää todella hyvin. Että ottaen huomioon, että tässä on nämä kaksi puolta, niin nyt kun tässä on ollut tämä kurma kuin tonnihype päällä ja kaikki on sitä kyseistä kiveä kaivannut, niin kyllä mä sanon, että tämä vie vähän nyt niin kuin kurma kuo 6-0. Ottaen huomioon, että tässä on nämä kaksi puolta, ainakin sellaiselle henkilölle, joka hakee tasan sitä yhtä hiomakiveä, niin tämä on älyttömän hyvä vaihtoehto. Kiitos. Jatketaan tästä eteenpäin. Mä hyppään tästä näiden Shapton Rockstar-kivien pariin. Siinä on niin kuin mielenkiintoinen kiviuutuus. Moi!